Avian Electronics on elektronisen musiikin levytys, tämmöistä minimalistista elektronista musiikkia, missä solistina tai solistina toimii tämmöiset keinotekoiset sähköiset luontoäänet, joita mä oon sinne tehnyt. Eli siellä on ikään kuin elektronisia äänimaisemia, rytmikudoksia ja sitten niiden seassa ja lomassa ja taustalla niin laulaa tämmöiset pääasiassa sähköiset linnut, mutta siellä on myös muita luonnosta imitoituja synteettisiä ääniä. No Avian Electronics on itse asiassa levyn lisäksi myös niin kuin tämmöinen laajempi taidekokonaisuus, mihin kuuluu ääniinstallaatioita. Ne on pääasiassa tämmöisiä monikanavaisia, immersiivisiä, kuulijaa ympäröiviä teoksia, mitkä on sitten paikkasidonnaisia. Niitä on ollut muun muassa nyt Lux Helsingissä oli edellinen ja tai edelliset, ja sitten Reflektor Vantaassa oli sitä ennen. Ja Kiasmassa on tosiaan ollut konsertti, että mä niin kuin myös teen sitten konsertteja tähän liittyen. Kiasmassa on ollut yksi ja sitten se oli tämmöinen myöskin monikanavainen konsertti. Ja sitten esimerkiksi Vuosaaren huipulla Helsingissä niin on ollut tämmöinen kuulokkeilla kuunneltava konsertti sitten taas. No teos on saanut ideansa alkunsa siitä, että tästä siis vallitsevasta tilanteesta, missä ilmastokatastrofi uhkaa ja luonnon monimuotoisuuden väheneminen kiihtyy jatkuvaa tahtia ja tuntuu siltä, että näiden asioiden kanssa taisteleminen niin tuntuu nyt tällä hetkellä onnistuvan meiltä aika huonosti. Niin tähän tämä niin kuin lähtökohta on perustunut, että voisi ehkä sanoa, että tämä on jonkinlainen tämmöinen rekviem tälle meidän ympärillä kuolevalle ja kuihtuvalle luonnolle ja monimuotoisuuden vähenemiselle. Ja ehkä siinä on myös ollut varmaan taustalla ainakin alun perin semmoinen ajatus siitä, että tekisi ikään kuin sen kuulosta ääni ja musiikkimateriaali, miltä ei toivoisi luonnon tulevaisuudessa kuulostava, että tässä on niin kuin tämmöinen ehkä dystopia-ajattelu. No musta varmaan jotenkin tämä elektroninen musiikki vei mennessä oikeastaan ehkä vähän tuossa niin kuin teatterikorkeakoulussa äänisuunnitteluopintojen ohessa. Et kyllä mä oon niin kuin mä aina kuunnellut sitä, mutta siinä jotenkin käytännön kautta ja jonkun verran esittävien taiteiden kanssa toimimisen kautta, niin se alkoi kiinnostaa työtapana. Ja sitten ehkä semmoinen jotenkin äänen yksinkertaisimpiin mahdollisiin ääniin pureutuminen, niin äänisynteesi tuntuu olevan siihen niin kuin semmoinen jotenkin hyvä tapa. Ja sitten ehkä esimerkiksi tämä havainto siitä, että tämmöisellä tosi yksinkertaisella niin kuin siniaallolla niin voi aika paljon jo imitoida linnunlaulua ja muitakin ääniä, niin se on tuntunut semmoiselta kiinnostavalta ja kutkuttavalta asialta jo pitkään, niin sitten sitä kautta ennen kaikkea. Ja sitten siinä on jotain kyllä siinä. Se vähän niin kuin irrottaa ehkä tekijyyden siitä, että mä oon soittanut koskettimia aiemmin, mutta että elektroninen musiikki jotenkin irrottaa, antaa enemmän tilaa sille kuuntelemiselle ja vähemmän sille, että pitää itse tehdä jotain. No tehostopalkintoehdokkuus tuntui kyllä kieltämättä aika yllättävältä. Mä oon ollut oikein tyytyväinen siitä, että esimerkiksi näitä installaatioita ja konsertteja on saanut tehdä eri paikkoihin, mutta että tämä levy on ollut niin kuin ikään kuin yksi osa sitä projektia. Kyllä mä oon ollut hyvin yllättynyt ja tyytyväinen on ollut tästä, että on tullut ehdokkaaksi tähän.